Ja morjes vaan kaikille, sanotte myös täällä. Tervetuloa uuden videon pariin. Nyt tuli just koulusta ja käynnistin läppärin ja huomasin just sen, että on tullut tulee uusi Minecrafti minipeli. Tässä on traileri tullut nyt tänään. Ja tämän nimi on Minecraft Glide minipeli, eli let's go ja katsotaan tämän. On viimeinkin se aika, että me saan uusi minipeli. Viimein. Oo, oh, ai niin se on tämmönen, että siivi. Oh my god. Wow. Milloin tää tulee? Tietokoneellakin on vähän tän tyylinen. Vähän samankaltainen. Tämmönen lentelyminip. Oiks tuleeko se oikeesti jo huomen? Wow. Tästä tulee videota heti kun more drags coming soon. Oh my god. En osaa muuta sanoakaan tuolle. Ei shakeli. Huh, me pitkästä aikaa saa uusi minipeli. Se ei ollut mikään build battle tai joku Skywars, mutta se oli tuokin on hyvään. Mä vähän ootinkin, että tulee joku ton tyynen, että että lentelee. Lennellään olla siivellä, koska nehän on melko uudet jo tälle konsolelle, niin että, ja huomenna ne tulee. Nyt on 27. päivä. Oh my god. En tiedä, että tuleeko huomenna niitten pitäisi tulla päivitys konsoleille, joten en tiedä, tuleeko videota niin kuin huomenna 28. päivä on 29. päivä. Riippuu vähän, että latausjuttuja. Niissä on vähän ongelmia ollut. Mä yritin varata tänne yhden videonkin teille, mutta no, siitä ei tullut mitään, sillä mä 5 kertaa yritin samaa videota ladata, mutta se ei nyt onnistu. En tiedä mikä siinä, että en tiedä saanko mä sitä yhtä videota, se oli Among the Sleep-video, niin en tiedä saanko mä sitä YouTubeen, mutta pitää katsoa. Mutta me saatiin uusi minipeli, Minecrafti Glide. Tuo viimeinkin jotain uutta minipeliä. Päästään pelailemaan. Mutta se oli se metsällä. Kiitti kun katsotte. Jättäkää tykkäys, jos piditte videosta ja tilatkaa kanava, niin näette lisää. Ja me nähdään sitten seuraavan videon parissa. Se on meikän puolesta. Moroi!